Kumman ottaisit omaan supersankariryhmään ja miksi? Oho. Ootko valmis? Anna tulla. Batman vai teräsmies? No itse asiassa ei tarvi miettiä Batman. Ehdottomasti Batman. Mä en oo teräsmiehestä. En pidä minään. Tää on Batman. Aina fanittanut jotakin Batman. No hyvä on. Batman lähtee Jessen supersankariryhmään. Miten sitten Iron Man vai Spider-Man? Ai, tää on vähän pahempi. Mulla on ihan selkeä. Sanotaan näin, että joskus 15 vuotta sitten, 20 vuotta sitten olisi ollut Spider-Man. Mutta tänä päivänä on pakko pistää Iron Man. Hei, Iron Man. Okei. Hyväksytään. No sitten viimeinen. Captain America vai Ant-Man? Nyt mä ottaisin sinun vähän strategistakin ajattelua. On ihan pakko niinku kysyä, mitä helvettiä tekee Ant-Man? Se on vaan niinku muurahainen. No joo, mutta onhan se pystyy kokoa muuttamaan ja Captain America tietysti on aika vahva kaveri. Siinä on kilpi ja kaikki. Onko ehkä kaikkien aikojen turhin supersankari? No ei, min kanssa päättää. Ja kyllähän niinku joka tämmönen supersankariryhmään tarvii siis kapteeni. Totta kai. Kyllä kapteenin tarvii. Ryhmään tarvii kapteeni. Tämä on aika helppo. Captain America. Captain America. Jessen supersankariryhmään Batman, Iron Man ja Captain America. Just näin.